Hyvää huomenta, rakas kuulija! Kauniiden vuorten jälkeen näkyy vasemmalla puolella Kopeuden maa, josta valtatielle johtaa kapea ja mutkainen kuja. Kujaa pitkin saapuu reippaan näköinen nuori mies, jonka nimi on tietämätön. Hän kertoo kysyttäessä, että on syntynyt tuossa maassa ja että hän on matkalla taivaan kaupunkiin. Miten luulet pääseväsi portista sisään, kysyy kristitty. Samalla tavalla kuin muutkin ihmiset. Mutta mitä voit näyttää portilla, jotta se avattaisiin sinulle, jatkaa kristitty. Tiedän Herran tahdon ja olen elänyt hyvin. Olen antelias, rukoilen, paastoan, annan kymmenykset sekä jaan almuja. Kristitty huomauttaa, että et tullut ahtaan portin kautta. Pelkämpää, että sinut todetaan tilinteon päivänä varkaaksi ja ryöväriksi, eikä sinua päästetä kaupunkiin. Tyytykää te vain noudattamaan oman maanne uskontoa ja minä oman maani. Mitä porttiin tulee, niin kaikkihan tietävät, että se on kaukana meidän maastamme. Meillähän on kaunis viheriöivä kuja, joka johtaa tälle tielle, kuten näette. Kristitty sanoo toivolla, että Mies on omissa silmissään viisas, enemmän on toivoa tyhmästä kuin hänestä. Jättäkäämme hänet vähäksi aikaa. Kyllä, mielestäni hänelle ei kannata puhua kaikkea yhdellä kertaa. Kulettua jonkin matkaa kahdestaan, he näkevät synkällä kujalla miehen, jonka seitsemän pahaa henkeä on sitonut seitsemällä vahvalla köydellä. Ja ne kantavat häntä takaisin sille ovelle, joka on vuoren seinämässä. Matteus 12. Silloin se menee ja ottaa mukaansa seitsemän muuta henkeä, pahempaa kuin se itse, ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä. Ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Ystävykset alkavat vapista. He tunnistavat miehen erääksi luopioksi luopumuksen kaupungista. Hänen selässään on lappu, jossa on teksti Kelvoton tunnustaja, kirottu luopio. Nyt muistankin, näillä seuduilla oli eräs mies, jonka nimi oli vähäuskoinen vilpittömyyden kaupungista. Siellä, mistä hän lähti matkalle, valtatiehen yhtyy lavean tien portilta johtava kuja nimeltä Kuolleiden kuja. Nimi johtuu siitä, että siellä tapahtuu usein murhia. Tämä vähäuskoinen sattui nukahtamaan levätessään siellä. Kolme rosvoa osuivat paikalle. Arkuus, epävarmuus ja syyllisyys. Arkuus vaati hänen antamaan kukkaronsa. Hänen kieltäydyttyään epävarmuus tutki taskut ja löysi sieltä kukkaron täynnä hopearahoja. Kun vähäuskoinen huusi, varkaita, varkaita, Syyllisyys iski häntä suurella nuijalla päähän ja mies jäi siihen makaamaan verissään. Rosvat luikkivat pakoon, kun kuulivat jonkun olevan tulossa. He luulivat tulian olevan suuri armo uskalluksen kaupungista. Vähäuskoinen palasi tajuihinsa ja lähti ontumaan eteenpäin. Hänelle jäivät kuitenkin jalokivit, kivet, joita rosvat eivät olleet löytäneet mutta hänen oli kerjättävä elantonsa saamiseksi matkallaan, sillä jalokiviään hän ei voinut myydä. Kaitselmus oli ihmeellisesti varjellut, etteivät roistot löytäneet hänen todistustaan, jonka avulla hän pääsi taivaan kaupunkiin ja sai perinnön. Ensimmäinen Pietarin neljä. Ja jos vanhurskas vaivoin pelastuu, niin mihinkä joutuukaan jumalaton ja syntinen. Toinen Timoteus kirja 1. Säilytä se hyvä, mikä sinulle on uskottu, pyhän hengen kautta, joka meissä asuu. Kiitos, että olet ollut tämän viikon kristityn ja toivon seurassa heidän matkallaan kohti taivaan kaupunkia. Matkaa on vielä jäljellä, mutta voitto on jo saavutettu, kolkataan ristillä heidän eduksi. Siunattua viikonloppua sinulle.